No niin, ja moro, tää tuli tässä gamei, me ollaan täällä pelaamassa Space Engineersia, ja meillä on täällä alukset kunnossa vielä. Helvetin siisti meininki. Tässä mennään. Rinnakkain. Ah, ihanaa. Hirveesti yritetään lähennellä siihen. Oi, vähän meni lähen. Nyt on 4 pistettä sun perseessä. Do that move. Tarkka. Keskittyminen. Varmaan muut asiat. Oi, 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 oi. Joo. Huijata. Power usage, se oli Overlord. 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 Oi, oi. Ihan paskas meni. Oh. Now joo. What? Se oli silti vaan yksi pilotti. Niin on. Vittu. Pitää nyt varastossa olla. Hei, millä napilla toi komenta? Control C on kopia. Sillä. Ja Control XL sitten deletoi kokonaan. Ja okay. Sillä. Ja Control V teki jotain. Millä sä peistät sen? Ihan tota... klikiti-kläketi. Muistaakseni. Joo, ihan klikkaamalla vaan. Mihin halusit vaan. Siinä. Control V:lläkin menee. Täällä on hirveä kasa näitä. Millä tuossa kauvas tästä naamalta? Mitä? Millä tuossa kauvas mun naamalta? En mä tiedä. Tuo olis muuten military escort. Käykö kippu? Let's go! Onks se sika lippu? My fleet is ready. My pieni fleet. Ja jees. I'm on my way. Joo, mun mielestä kasi. Mä tuun sun... ...vuodostamaan. Joo, pitää johonkin tuohon... Lähme ihan täysin. ...kahden kilsan päähän tehdä joku... ...vara-alus. Jos meni ihan paskaks tähän. Pois olla vauhti. Ei mitään enää pysähdy. Nyt on... Tietenkin. 5.8. Hirveä kohtaus, mitä tapahtuu. No message received from server for 14. Joo. Hirveä kauan kestää se heimas. Aa. Sulla auto se. Ei, mä sepä siitä. Ihan varmaan. Mä ohi. Näköjään. Mä otan sut kiinni. Millä? Mä hidastan. Joo. 92. Paljon? 92. Joo. 72. Pidä toi vauhtia suuntaan. Mennä suorassa vai vähän vinossa? Suoraan jonnekin. Ei, vähän vinossa. 96.5 vauhtia. Se on muuten aika lähellä. Joo. Käydään kimppu. Alright. Let's go. Red Simon Queenie.
Hui helvetti! Ai saatana! Mitä tapahtuu? Joku räjähti. Tuonut heti. Oh shit. Oh, hyvä, että mä kopioin. Joo. Oli mulla onneksi yksi kopio vielä. Mä en tiedä, mitä siinä tapahtui. Se vaan targettas sut ja äijä räjähti. En mä nähnyt niitä targettijuttuja edes. Ka-pa-da-pa-pa-da-pa-da-pa-da. Hei. Näitä saa vaan Ctrl V:llä sitten, kun se on kopsi. Ai! Aika vihane. Mä uskon sen. Vaikka no tota normiröpötti, millä me ei hyvin röpötti tästä. Ja mä veikkaan kans, hui helvetti. We need more power. Pistää muutama raketin heittimen lisää. Lisää? Joo. Mulla ei se ollut alunperin. Oh, mulla oli yksi. Ja mulla on neljä. Katsotaan, toimiks ne. Joo. Räjähdit. Mitä kiva box. Joo, osat lentää. Yhtään tiedä, mitä tuossa tapahtuu oikeesti. Mä kostan sun puolesta. Spamanaan tän ihan viereen. Die, bitch! Se vähän räjähti. Mitä nää missile launcherit tekee oikeesti? Pitäks niitä olla niinku läpi tosta? Cockpit räjähti. Tää on tämmönen tuhoutu paas jo heidän. Timme persettä, saatana. Oh. Saanko mä Jeesuksen chariotin kopsia? Joo. Tää nyt vähän paukkuu tää. Näytpä sille. Hui! Se taisi jäädä siihen. Joku se... Kokpitti tuottu. Joo. Kinemaattinen pastarra vaan siihen silmään. Itekin tekemästä sama. Hän rupesi tekemään.
Mihinkä se leija oli? Ja tuolla menee taas se. Eiku tää on se saatana mining transportti. Sinne meni. Joo, nää kyllä bugittaa nää saatana raketin heittimet aika pahasti. Tää nyt kopioi tämmösen rikkinäisen paska. Joo, kun se poistaa, niin se ottaa niinku, hei mä otan tästä kopion. No, onneks mulla on tuolla yks. Se voi tietysti varoittaa, kun kävi äsken sama. Eipä sillä ees mikään iso menetys ois ollut. Äänet rupes bugittaa. Tää on vähän bugittanut okay. Kauhean. Tuommos napsumista ja pientä luuppia nämä. Sana perus. Perus, joo. Hyvännäköinen tämä platformi, ihan paskana. Onks meidän maali? Onks maali? Katsotaan mitä tää tykkää. Kohta tulee markkeri. Aina vaan saat se kopsaa, et se iso. Joo. Hetki oli jäjumis. Joo, vähän oli. Nimeä ton piikkoni vielä tosta. Oni. Siihen vaan. Mistä suunnasta tuot?
Ai tuolta joo. Mistä sä näet? Onko sulla toi piikko, niin se... Tai me oletan, että sä tuut sieltä. Oletko lähestymässä? Ei, mun pitää warheadi tehdä vielä. Ahajaa. Kokeeks mä sitä ensimmäistä testattua toimivaa ja sitten vasta. Kokeillaan vaan. Mitä? Lenneskään. Mielenkiintoista katsottavaa. Joo, kyllä mä vähän luulen. Vedä tommoseen X-ää sitten, kun tuut. Tee sulla tommosia... Tarvitsee. Varmaan, että sä tiedät, missä mä tuun. Ei, en mä tiedä. Mä en tiedä. Tosi lupaavaa. Sellainen blunt force trauma kyllä. Hehehe, älkää kertoko tästä mitään. Finished we are. Oho, eikä tässä ole thruster damage? Ei pitäis olla. Kyllä, ei mitään. Otan noin pois. Tuut sieltä niinku alligaattori suunnalta, about. Tota, niin mistä mä tuun, kun... Sääsi. No. Onko sulla tuon merkeblogin laittaa molemmin puolin? No. Pystyn kompsaalta paremmin. Ai niin, gyro pitäis varmaan laittaa. Se voi olla ihan hyvä. Ai jumalat, että tulee räjähtää tää serveri. Jos se osuu oikeas kulmas tänne, niin ai perskele. Kyllä jysähtää. Ja sitten tampuko nää. Yes. Oh yeah. Bring it on. Hetki, mä pistän kyrot. Joo. Jännitys tiivistyy. Ai. Delivery vehiclella mahdollisimman kevyt. Katsotaan. No on tää 500 tonnia silti. Mä tota, liikut jo? Ei vielä. Mä seivain. Joo. Mihin hitto mä oikein? Aha, target joo. Noi chariotit vähän häiritsee. Sulla muuta business shipmentti näkyy. Joo, mä katon kans. Se on seivattu, ei muuta kuin rämmitäp. Eli target. Joo. Onko se valkoinen muuta se targetti vai? Ei, se on toi harmaa kamo.
näkis sen sitten ajoissa. Onks se kuin iso? No, no se on se iso putki, mikä mä oon tehnyt. Ehkä mä sen näen sieltä. Jossain vaiheessa. Niin kyllä kiihtyy. Mä kyllä tiedän mikä noista on target oikeesti. Joku tossa on se. Joo. Joo, näyttää muuten hyvältä. Hittu, mistään päin ei tule? 2 kilsaa. Sen pitäisi olla vapaa, mutta se hävisi. What? Mun payloadi hävisi, mä ilmeisesti törmäsin siihen. Ja tuhoudun ihan täysin. What? No mä törmäsin täällä aluksen siihen. Ui vittu, hän räjähti. Vähän tää pyöri. Vähän tää sekos nyt kyllä. Mä pyörin pelkästään tossa tota... Okei. No hyvä, mä tallensin koko helvetin aluksen. Miten niin tallentanut, vaan se oli vaan se ammusosa. Aa. No, kyllä sieltä reikin tuli. Jotain pientä. Voidaan muut sanoa reikin. Siis miten? Siellä tuli vähän paljon reikin. Siellä oli pientä ekstraa siellä sisällä. Aa. Pientä ekstraa. Joo. Mikä mä osuisin? Se osuit tuohon kylkeen tossa, johonkin. Joo joo, siinähän se sojottaa. Siinä näkyy mun incredible heat seeking moisture missile. Moisture missile. Sinne hävis. Saaks senkin pois? Pysyku sinne niin. Mut ja joo. Eiköhän jätetä tää tänään. On tämmönen kiva pamahdus tohon loppuun. End with a bang. Tätä, miten se meni siellä? Siellä jenkeissä, missä on tässä olikaan. Joo, katsotaan taas next time, mitä se on aika. Jos tää lähtis tää tota, avaruusalus tässä liikkeelle vaikka joskus. Tehdään siisti, semmonen vuh, jos olisi tampotaan ja räähtää. Okei, joo, ei mitään, nähdään siellä päin, tälleen, moi.